No niin, moikka! Eli tämä on nyt mun ensimmäinen video täällä mun omalla kanavalla, eli Soileteitin kanavalla. Ja mä oon todella iloinen, että sä nyt löysit tänne mun kanavalle. Ja mä ihan lyhkäisesti nyt kerron, että mikä on mun tämän tarkoitus, tämän kanavan tarkoitus. Ja ihan ensimmäiseksi, että mä en laita tätä kaupalliseksi. Mä en halua, että siellä tulee näiden mun videoiden välillä tulee olemaan sitten mitään mainoksia. Ja kaiken A ja O on se, että mä voin välittää ihan sinulle, katsoja, sitä kaikkea tietämystä, mitä minussa on näiden vuosikymmenien aikana tullut. Mun suurin intohimo on se, että mä voin auttaa ihmisiä. Mä voin auttaa heitä löytämään sen, ketä he on. Sen syvällä sisimmässään olevan oman itsen, mikä on se todella tärkeä juttu. Ja sitten se, että mä tahdon, että tämä kanava tuo sulle iloa. Mä tykkään höpsötellä, mä tykkään tehdä aina välillä vähän hassuja juttuja. Mua itseäni naurattaa ne kaikki hassut jutut ja ne mokat, mitä mä aina mokailen, höpsöttelen. Ja sitten se kaikenpuolinen semmoinen elämän ilo. Sitä mä tahdon sulle mun kanavan katsoja. Sitä mä tahdon sun saavan. Ja todella mulle tulee olemaan aika paljon varmaan ihan semmoista suoraa rakkauden kanavoimista. Sitä, että kun mä kerron sulle asioita omalla tavallani, niin niiden kaikkien kautta välittyy sulle universumin rakkautta ja kauneutta. Sitä mä tahdon sulle välittää. Ja varmaan tulee olemaan myös näitä mun taiteilujuttuja. Eli mä varmaan laittelen tänne kuvia tai videoitakin siitä, että jos mä teen taidetta. Ja kuvia taiteesta. Saattaa olla, että teen joskus semmoisen videon, missä on jonkun toisen taidetta. Ja varmaan, ihan varmasti tulee olemaan tämmöisiä, että mä haastattelen mun mielestä mielenkiintoisia ihmisiä. Ja niiden kautta tulee sitten kans sitä valoa ja rakkautta. Elikkä nyt kun mä saan olla itse täällä Espanjan auringossa ja lämmössä, niin mä tahdon myös sitä sulle jakaa. Sitä valoa, mitä täällä nyt on. Et ota se, tää valo ja lämpö, täällä on nyt joku ainakin 20 astetta lämmintä. Ota tämän valon ja auringon lämpö nyt itsellesi ja anna sen oikein porautua sinne sun aivoihin jonnekin syvälle sun silmien kautta. Tää kesä ja tää lämpö. Ja todella mä toivon, että sä otat tämän kanavan sun seurantaan ja liityt tämän kanavan katselijoihin. Ja sitten kommentoit, anna kommentteja, ne on tärkeitä, hirveän tärkeitä, koska ne jakaa sitten taas sitä tänne eteenpäin tätä valoa ja rakkautta. Ja sitten sä voit peukuttaa, sekin on hirveän hyvä asia. Ja tää todella on kaikki vaan meidän yhteiseksi hyväksi. Et mä en ansaitse näillä videoilla yhtään euroa.
Ja musta se on ihan mahtavaa, että mä voin jakaa sulle näin pyyteettömästi tätä. Mutta tää on nyt tää mun ensimmäinen video ja mä toivon, että sä tykkäät tästä. Ihanaa päivää ja sä voit kommentoida mulle tohon alle sitä, että mitä sä toivot tälle mun kanavalle. Mikä on se sun juttu, mitä sä tahtoisit, että mä käsittelisin. Tehdään näin. Ihanaa päivää ja ihanaa viikonloppua sulle. Nähdään. Moi!